Tervehdys arvoisat katsojat. Pitkästä aikaa kauppakassivideo. Eli mä vaihdoin tuohon Elisan liittymään, niin mä sain 50 lahjakortin ja kävin sen turvin tänään ostoksilla. Eli pitkästä aikaa ostin esimerkiksi jahtimakkaraa. En muista koskaan viimeksi jahtimakkaraa syönyt. Se ostettiin sitten dietin kunniaksi. Muutama Berliinin munkki. Katsotaan noita hintoja tuossa samalla, kun nyt räknätään tässä. Niin Jahtimakkara 265. Berliinin munkit 305. Eli 1,5 euroa chiballe suurin piirtein. Suurin piirtein joo. Sitten kanafileleikkeitä. Ja noihän mä heitän uuniin jossain kohti. Mitäs noin nyt makso? 7,19 ja siinä on 800 grammaa. Siinä muutaman päivän ruoka on tossa. Sitten mä ostin pikanälkää, jos semmonen on. 4,24 kaalilaatikkoa. Tiedän toki, että itsekin voin tehdä, mutta mä nyt kävin ostoksi. Se ei ole tänään vaihtoehtona. Sanotaanko se näin? Ennen kuin joku sitä kommentoi. Sitten AP-piimää. Mitäs se muuten maksoi? Otas toi kuitti tänne puolelle. Vähän 1,15 oli piimä. Ja sitten tietysti täysmaitoa. Laktoositon. Mä vittumasti väärää. Piti ostaa punaista maitoa, niin tai joku laktoositon maitojuoma. Voi perse. Päivä on niin sanotusti pilalla 1,25. Kai toi johonkin voi heittää. Nyt oli paha virhe. Mä en edes ajatellut, että miksi ne tekee tämmöstä paskaa yleensä käymiin. Tekis vaan täysmaitoa. Sitten mä ostin näitä jalostajan hernesoppia. Näissä ei ole vielä ainakaan tullut toistaiseksi pettymys. Mutta sehän voidaan saada tänään aikaiseksi. Ja noitten hinta oli 2,39 kipaale. Sitten jalostajan lohikeitto. Tuosta ei nyt ollut semmoinen olotila, että olisi erityisen hyvää, mutta ei nyt erityisen pahaakaan. Ja sehän maksoi 3,25, se oli jopa kalliimpi. Ja sitten tuhti reikäleipää. Tämä on kauratuhti reikäleipää, kauraista leipää ja vastapainoksi sitten tietysti täysrukinen reikäleipä Uotila vuodesta 1941 ja sitten vielä tuo Oivariin. Ja katsotaan noin leipien hinnat tuossa vielä. Eli ruisleipä oli 1,99 ja kauraleipä 2,59 ja mitäs tuo Oivariin maksoi? 355. Eli ostokset maksoi yhteensä 38,27. Eli vielä jäi lahjakortille massiiviset 11,73 euroa. Joo, pitkästä aikaa kauppakassivideo oli tässä.